Minä olen Pipsa. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äiti possu. Ja tässä on isä possu. Pipsa possu. Koulunäytelmä. Pipsa ja hänen ystävänsä harjoittelevat näytelmää. Näytelmän nimi on Pikkupunnahilkka. Kaikilla lapsilla on roolit näytelmässä. Heidän täytyy harjoitella kotona. Pipsa esittää Pikkupunnahilkkaa. Äiti possu on ommellut Pipsalle puvun. Isä possu auttaa Pipsaa harjoittelemaan. No niin, Pipsa. Lausu vuorosanat. Minä olen Pikkupunnahilkka. Mainiota. Entä sitten? Minä käyn isoäidin luona. Minä käyn isoäidin luona. Bravo, Pipsa! Kerkkokoira esittää isoa pahaa sutta. Ukkikoira ja äitikoira auttavat häntä harjoittelemaan. Minä olen iso paha susi. Yritä olla nauramatta, Kerkko. Olen rahtusen pelottavampi. Minäpäs näytän mallia. Minä olen iso paha susi ja minä syön sinut suihini. Noin ikään. Jep, se oli tosi pelottavaa. Pedro Poni näyttelee metsästäjää. Hän pelastaa Pipsan isolta pahalta sudelta. Olen metsästäjä ja... Pedro on vähän ujo. Nei. Nyt sanot. Karkotan sinut pois täältä, iso paha susi. Ole kunnolla tuhma susi. Mainiota, Pedro. Rebekka Kani tulkitsee isoäidin roolin. Unohdin vuorosanat, äiti. Minä autan. Näytelmän alussa iso paha susi vangitsee sinut. Näytelmän lopussa metsästäjä pelastaa sinut, jolloin sanot kiitos. Kiitos. Mainiota, Rebekka. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa katsomaan näytelmämme, jonka nimi on Pikkupunnahilkka. Ensin näyttelijät esittäytyvät. Arvoisa yleisö, sääntöjen mukaan kuvaminen on kielletty. Sitten näytelmä alkaa. Isoäiti on kotona. Kuka tulee kylään? Voff, minä olen iso paha susi. Erinomaista, Kerkko! Voi sentään. Kerkko ei muista vuorosanoja. Isoäiti, nyt minä sulon sinut kaappiin. Voff, joudut kaappiin. Iso paha susi tekeytyy isoäidiksi. Minä olen Pikkupunnahilkka. Tallustan isoäidin luo. Bravo, Pipsa! Isä, kuvaaminen on kielletty. Ups, olen pahoillani. Jatka vain. Tallustan isoäidin luo. Oho, et näytä yhtään isoäidiltä. Onpa sinulla isot silmät. Onpa sinulla isot hampaat. Kuka sinä oikein olet? Olet se iso paha susi! Oi. Apua! Auttakaa! Mutta katsokaa, kuka tuli kreivin aikaan? Pedro, metsästäjä! Apua! Voi apua! Kreivin aikaan, Pedro, metsästäjä! Pedro on rahtusen ujo. Pedro, haluatko, että minä tulen mukaan? Haluan minä! Olet tosi tuhma susi! Pelastin sinut, isoäiti! Hurraa! Kiitos. Bravo! Bravo! Fantastista! Pedro, olit hirmu hyvä! Jopa yhtä hyvä kuin minä! Olkan nukketeatteri.
Pipsa ja hänen perheensä ovat lähteneet kyläilemään setäpossun, tätipossun ja olkaserkun luokse. Setäpossu nukahtaa vuoren varmasti ruoan jälkeen, niin kuin aina. Isä possu, tuommoisia ei puhuta omasta veljestä, varsinkaan lasten kuulen. Se on totuus. Setäpossu syö aina liian suuren annoksen, nukahtaa ja alkaa kuorsata tällä lailla. Pipsa ja Jyri, unohtakaa mitä sanoin setäpossusta. Unohdetaan! Auto huristaa vihdoin setäpossun ja tätipossun pihaan. Hei setäpossu ja tätipossu. Tervehdys. Tervehdys kaikille. Tervehdys, isoveli. Setäpossu on isäpossun veli. Olkapossu on Pipsan ja Jyrin serkku. Tervehdys, Olka. Tervehdys, Pipsa ja Jyri. Tulkaa katsomaan, mitä minulla on. Tämä on minun uusi nukketeatterini. Minun isäni teki sen minulle. Olen tehnyt jo 2 nukkea. Tämän nuken nimi on Olka. Tervehdys, minä olen Olkapossu. Tämä on minun isäni. Setäpossu. Tervehdys, Pipsa. Minä olen setäpossu. Olka, saadaanko Jyri ja minäkin teidän nuket? Saatte. Olka maalaa nukelle silmät. Minä sudin suun. Sopii. Minä olen Pipsa. Onko sinulla suosikkinukkia? Dinosauru! Dinosaurusko? Jyri huikkaa joka kysymykseen dinosaurus. Hyvä on. Pelottava dinosaurusnukke. Olka tekee Jyrille dinosaurusnuken. Vielä torahampaat. Noin. Pelottava dinosaurus. Syömään! Tullaan. Ruoan jälkeen pidetään oma esitys. Tätipossu on laittanut spagettia lounaaksi. Tämä spagetti on herkullista. Kerrassaan herkullista. Kyllä näkee, että olette veljeksiä. Kuin 2 Mariaa. Ollaanko mukaan? Olemme täysin erilaisia. Pipsa, Jyri ja minä aiotaan pitää nukketeatteriesitys. Mainiota. Huutakaa, kun olette valmiit. Nukketeatteriesitys tiedossa. Ehdinkö syödä lisää spagettia? Onko sitä minulle myös? Nukketeatteriesitys alkaa. Tervehdys. Minä olen Olka. Minä olen Pipsa. Iik! Dinosaurus! Pelottava dinosaurus, iik! Johan nyt, erinomaista. Bravo! Minä olen setäpossu. Hei setäpossu. Hei vaan Pipsa, ho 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 ho. Ihan kuin setäpossu. Minusta maha näyttää liian isolta. Ho ho, olipa hyvää ruokaa. Setäpossu, nukahdatko sinä ruoan jälkeen ja alat kuorsata niin kuin aina? Mitä sinä tarkoitat? Isä kertoi, että nukahdat ruoan jälkeen ja kuorsaat kovaa tällä lailla. Oho, tottahan se onkin. Minä kuorsaan tällä lailla. Isä, olisit pitänyt kuorsauksen omana tietonasi. Isä possu ja setäpossu eivät taida kuulla sinua. Isä possu ja setäpossu ovat nukahtaneet. Kyllä näkee, että ovat veljeksi. Onko se esitys alkanut? Naamiaiset. Pipsa ja Jyri pitävät naamiaiset. He ovat kutsuneet kaikki ystävät. Pipsa on pukeutunut keijukaisprinsessaksi. Jyri on pukeutunut dinosaurukseksi. Dinosauru! Pipsan ystävät tulevat. Kissa, Lotta Lammas, Kerkkokoira, Rebekka Kani ja Perro Poni.
Lotalla on sairaanhoitajan puku. Tervehdys, Lotta. Keikun. Sairaanhoitaja on tervetullut. Tulitko suoraan sairaalasta? Minä en ole oikea hoitaja. Minä vaan leikin. Hohohoho, sekin sopii. Kappas vain. Kuka sinä olet? Minä olen merirosvo. Maata näkyvissä. Mau, minä olen noita. Osaan muuttaa sinut sammakoksi. Näin. Minä olen klouni. Lystikästä. Mitä sinä, Rebekka, esität? Porkkanaa. Loistavaa. Mennään sisään. Siellä odottavat keijukaisprinsessa ja dinosaurus. Tervetuloa. Kiitos, prinsessa. Tervehdys, Lotta. Minä olen prinsessa Pipsa. Muista kumartaa, kun puhut minulle. Tietty teidän korkeutenne. Olen hoitaja Lotta. Suu auki. Sano Näin. Minä olen klouni. Hulluttele. Rebekka, miksi sinä olet pukeutunut porkkanaksi? Tykkään porkkanoista. Dino auhu! Pelottava dinosaurus. Pipsa ihailee itseään peilistä. Kerro kovastin. Kennan maassa kaunehin. Possu nimeltä Pipsa. Miau. Hei vaan, Pipsa. Tervehdys. Minä olen pieni keijukaisprinsessa. Minä olen noita. Miau. Minulla on taikasauva. Katsos, mikä minulla on. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä muutan sinut sammakoksi. Dino auhu! Voi sentään. Jyri pelästyi peilikuvaansa. Voi sinua hupsua. Tuolla peilissähän olet sinä. Lapset, on aika valita juhlien paras naamiaispuku. Kuka on tuomari? Minä. Nämä ovat Pipsan juhlat, joten Pipsa saa toimia tuomarina. Minä olen tuomari. Isä, mitä tuomari tekee? Päättää, kenellä on hupaisin naamiaispuku. Hyvä juttu. Pipsa valitsee parhaimman puvun. Lotta, kertoisitko puvustasi? Minä olen hoitaja Lotta. Minä parannan sairaita. Sehän kuulostaa hyvältä. Kerkko. Minä olen närirosvo. Maata näkyvissä. Nyt, Kaisa. Miau. Minä olen noita. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä olen keijukaisprinsessa ja minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Lapset. Olen pahoillani. Kuka on seuraava? Minä olen klouni. Sinä olet hassu. Rebekan vuoro. Minä olen porkkana. Kivaa. Minun pikkuveljeni Jyri on pelottava dinosaurus. Kaikilla on hirmukivat puvut. Pipsa, sinun täytyy valita voittaja. Tosiaan. Voittaja on Pipsa. Et voi valita itseäsi. Sinähän olet tuomari. Enkö? Sinun täytyy valita toinen voittaja. Hyvä on. Porkkana on paras. Hurraa! Kiitos. Pipsa nauttii naamiaisista. Kaikki nauttivat naamiaisista. Isä ripustaa taulun. Äiti possulla ja isä possulla on uusi valokuva Pipsasta ja Jyristä. Kukahan ripustaisi tämän uuden hienon taulun? Isä possu hoitaa. Minähän olen taulujen ripustamisen mestari. Oletko varma, että osaat? Tottahan toki. Naputan seinään naulan, johon heilautan taulun. Hyvä juttu. Minä käyn mummipossun ja ukkipossun luona. Tulen iltapäivällä. Äläkä sitten toheloi. Minäkö? Morjens. Hei sitten. Isä, Jyri ja minä voidaan auttaa sinua. Voitte katsella, jotta opitte ripustamisen niksit. Ensin tarvitsen mitan.
ja kynän. Tuohon kohtaan lyön naulan. Muista olla varovainen. Sitten otan esiin vasaran. Saatte nyt tilaisuuden seurata ammattimiehen otteita. Isäpossu aikoo naputtaa naulan seinään. Älä sitten riko seinää. Oletpa sinä hupsu. Lasten leikkiä. Oho, seinä ei saisi murtua. Seinään tuli iso halkeama. Kuule isää, seinä kyllä särkyi. Siinä on vain hiushalkeama. Pannaan taulu peitoksi. Noin. Se halkeama näkyy vieläkin. Niin. Nykäisen naulan pois ja kittaan halkeaman. Muista, ettet saa toiloida. Oletpa sinä hupsu tyttö. Sieltä se tulee. Voi isä. Nyt seinä meni ihan oikeasti rikki. Huomaakohan äiti tuon reijän? Minusta tuntuu, että saattaa huomatakin. Pian Jyri! Juoksivatko lapset ulos? Isä, me nähdään sinut! Isäpossun täytyy korjata seinä ennen kuin äitipossu tulee kotiin. Saanko tiilen? Ensin isäpossu täyttää reijän tiilillä. Kas noin. Sitten isäpossu peittää tiilet laastilla. Lasten leikkiä. Lopuksi isäpossu maalaa seinän. Kuin uusi. Seinä on korjattu. Hurraa! Mutta olohuoneessa on aika sotku. Luoja paratkoon. Täytyy siivota ennen äitipossun tuloa. Ensin isäpossu kylvettää pikaisesti Pipsan ja Jyrin. Sitten Pipsa imuroi lattian. Isäpossu korjaa työkalut pakkiin. Äiti! Äitipossu tuli kotiin. Äiti! Hei, äiti tuli. Pian ollaan sitten muina miehinä. Tervehdys. Tervehdys. Oletteko puuhanneet jotain? Ei mitään. Niin, ette tosiaan ole puuhanneet mitään. Sinunhan piti ripustaa taulu. Isäpossu unohti ripustaa taulun kaikessa kiireessä. Oho. Minä en ole asiantuntija, mutta eiköhän tuo onnistu. Siinä. Näytti kieltämättä helpolta. Sinun yritysisä näytti hurjan vaikealta. Hys, Pipsa, suu suppuun. Isän videokamera. Postimies herra Seepra tuo paketin Pipsan taloon. Toin herra possulle paketin. Kiitos herra Seepra. Morjens. Kuulkaa, posti toi laatikon. Osaako kukaan arvata, mitä täällä on? Dinosauru! Voi Jyri, tuohan on sinun vakiovastauksesi kaikkeen. Ei dinosaurus kyllä tämmöiseen pakettiin mahdu. Se on varmaan... Se on uusi lelu! Oivallinen arvaus. Minulla sytytti. Ostit uuden kameran. Se on isäpossun lelu. Tismalleen. Tämä on videokamera. Nyt me voimme ruveta kuvaamaan omia elokuviamme. Saanko kuvata ensin, isä? Kamera on monimutkainen kapistus. Minunkin täytyy lukea käyttöohjeet. Tämä on rahtusen hankalampaa kuin luulin. Lottalampaan äidilläkin on videokamera. Hän käynnistää sen tuosta napista. Oho, kekseliästä. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta.
Videokamera 3000 on valmis kuvaamaan ensimmäisen elokuvanne. Saako tuon äänen pois päältä? En ole varma. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta. Siitä Lotan kamerasta saa äänen pois, kun painaa tuota nappia. Onnittelen ensiluokkaisesta Nyt se puhe loppui. Nokkelaa, Pipsa. Kuka on ensimmäinen kohde? Minä olen. Sopihan se. Tervehdys, minä olen Pipsa Possu. Tulkaa katsomaan. Tervehdys, minä olen Pipsa Possu. Uudestaan! Hyvä on. Tervehdys, minä olen Pipsa Possu. Tervehdys, minä olen Pipsa Possu. Vielä! Videokuvaaminen jatkuu. Entä jos isäpossu menee keittiöön ja me kuvaamme hänelle yllätyksen? Sinne niin! Isäpossu odottaa keittiössä, kun äitipossu, Pipsa ja Jyri ryhtyvät kuvaamaan. Kurkistelu on kielletty. Aloitan kuvaamisen. Jyri, oletko ensimmäinen? Tuliko valmista? Saanko tulla katsomaan elokuvaa? Valmis. Voit tulla. Molemmat innostuivat näyttelemään. Katsotaan Jyrin esitys ensin. Dinosauru! Jyri yrittää olla dinosaurus. Onpa pelottava dinosaurus. Voi sentään, Jyriä pelottaa. Voit rauhoittua. Ei tuolla oikeaa dinosaurusta ole, vaan Jyri. Dinosauru! Katsotaan sitten Pipsan rooli. Kukas tuon on tarkoitus olla? Minä olen isäpossu. Vai niin? Minulla on valtavan iso maha, koska minä ahmin kilokaupalla pullia. Minun mahani ei ole iso, mutta pullat kyllä maistuvat. Mitä enemmän sinä syöt, sitä isommaksi sinun maa kasvaa. Hyvä. Onko muuta? Tässä on suloinen pikkuveljeni Jyri. Tässä on äitipossu. Tässä olen minä. Ja tässä on oikea isäpossu. Majapuussa. Pipsa ja Jyri ovat tulleet mummolaan. Mummipossu! Mummi asu! Tervehdys, pikkuiset. Riisukaahan aluksi nuo kuraiset saappaat. Riisutaan! Pipsa ja Jyri, mummi on ommellut pienet verhot. Tulevatko ne pieneen ikkunaan? Se on yllätys. Juoskaahan katsomaan, mitä ukkipossu on nikkaroinut puutarhaan. Jännää! Ukkipossu! Apossu! Tervehdys, Pipsa ja Jyri! Ukkipossu on nikkaroinut. Tein puumajan. Puumajanko? Jyrille ja minulle. Pikkuverhot ripustetaan majan ikkunaan. Kiitos, mummipossu. Kiitos, ukkipossu. Kuka kapua ensin sisään? Minä! Kipua katsomaan! Ennen kuin voin mennä sisään, pitää ottaa kuraiset saappaat pois. Täällä sitä ollaan! Puumajassa ollaan! Jyri, minusta tuntuu, että puumaja kutsuu. Päivää? Kuka siellä? Jyri-niminen possupoika haluaisi tulla käymään. Annatko luvan? Jos hän ottaa kuraiset
pääset saappaat pois. Jyri, riisu saappaat. Sitten voit kavuta puumajaan. Kuka siellä? Jyri? Hei, kuka siellä? Täällä on äitipossu. Mahtuuko sinne vielä yksi vieras? Jos osaat sanoa tunnuslauseen, voit tulla vierailulle. Vai niin? Kerrotko tunnuslauseen? Minä kuiskaan sen sinun korvaan. Tunnuslause on isän iso maa. Vai niin? Mikä on tunnuslause? Isän iso maha. Oikein! Isän iso maha! Minusta tuo tunnuslause on typerä. Äiti, muista ensin ottaa kuraiset saappaat pois. Totta kai. Kyllä isäkin mahtuu. Mikä on tunnuslause? Onko se tunnuslause mukaan välttämätön? On! Hyvä on. Isän iso maha. Oikein. Nyt sinä voit tulla, isä. Riisu saappaat. Minusta tuntuu, etten mahdu ovesta sisään. Se johtuu sinun isosta mahasta. Selvä pyy. Kaapataan puumajasta katto pois. Pipsa, Jyri, äitipossu ja isäpossu mahtuvat kaikki puumajaan. Minä tykkään meidän puumajasta. En halua tulla täältä ikinä pois. Se on hauska kuulla, mutta oletko varma, että et halua tulla meille kylään? Nyt en kyllä ehdi. Siinä tapauksessa ukkipossun ja minun täytyy syödä vastaleivot pikkuleivät omin nokkinemme. Pikkuleipiä! Mummi possu! Vastaleivottuja pikkuleipiä, sanokaa tunnuslause, jos haluatte tulla syömään. Minä tiedän. Isän iso maha. Ihan oikein. Minusta tunnuslause on äärettömän typerä. Hoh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